päiväkodin varhaiserityisopettaja. Ei, anteeksi nyt, että haluaa häiritä, mutta puhukaa ihan läheiseen mikkiin, koska muuten sitten on mitään käytännössä. Aiheena meillä on työn tekemisen kulttuuri sekä organisaatio kulttuuri ja käyntien rakentaminen. Lainalle käyntiin millä tavassa organisaatioiden tai työsteelle, joka ei pysty uudistumaan ja muuttumaan, se puoli. Tuotteen palvelun tai toiminnan elinkaari kaikenaan aikaisin. Mikä on suurin haaste, kun kehitetään? Ihmisen täytyy saada innostumaan, vanhasta pois työnjako, vastuut ja rooli. Meillä on liikaa päiväselviä asioita, joita osaa nyt. Olemme liian ammattilaisia omalla alallamme. Se on hyvä asia, mutta sillä on paljon puolensa. Olemme niin syvällä asiassa, että on hankala katsoa sivuille. Koetaanko me muutosta muutoksen vuoksi? Mitkä asiat vaikuttavat innovaatioon ja kehityksen menestymiseen? Mitkä vaikuttavat siihen, että uusi tapa tehdä menestyy? Mikä on uusi tieto? Se on asiakas- ja käyttäjäpinnasta saatavaa tietoa. Asiakkaalta tulee jatkuvasti palautetta, sitä kerätään, mutta kerätäänkö väärillä mittareilla? Osaammeko kysyä oikeita asioita? Ymmärretäänkö kysymykset oikein? Ei ole myöskään syytä hautoa omaa tai organisaation kehittämistä neljän seinän sisällä. Ryhmäys on iso juttu. Meillä on Haminassa ympyräasemakaava, varuskunta, tatto, liikkumaailma, meri. Me voidaan hyödyntää näitä. Meillä on verkosto ihmisiä, jotka ovat kätevillä paikoilla. Synnytämme käynnissä kokemusta ja siellä on merkitystä ihmisellä. Meidän jokaisella on joku kokemus, miksi me valitaan joku tietty tuote. Tietymerkinen kodinkone, kahvi, auto. Esimerkiksi olemme siirtymässä entistä enemmän kokemusyhteiskuntaan. Mikä on Haminan brändi? On luotava odotusarvoja, joihin tartutaan, ja sitten lunastettava odotukset. Brändi ei ole sitä, mitä saat ihmiset tulemaan, vaan se houkuttelee ihmisiä. Niin, sitten tämän sisäinen kehittäjä koulutuksen myötä olemme saaneet aikaansa, että neuvoloissa on otettu käyttöön iltavastausajan. Ja tämä tapahtuu sillä tavalla, että maanantaisin kello 18 asti on mahdollista sitten olla neuvoloissa asiakkaana. Ja siellä on silloin paikan päällä lastenneuvolan, saman alueen lastenneuvolan ja saman alueen sitten tämä äitiys- ja perhesuunnitelma terveyshoitaja. Lisäksi meillä on otettu sitten käyttöön tämä lastenneuvolassa sähköinen ajanvaraus, eli asiakkaan on helpompi saada varattua itselleen aikaa. Ei tarvitse olla kello 12 yhden päivänä soittamassa, vaan voi silloin niin tulee mieleen, että on kaksi vuotta lapsille varata aikaa, niin se voi sitten sähköisesti käydä rakennassa. Sitten lisäksi meillä on tarkoitus, tai on tarkoitus tässä keväänä, että ottaa käyttöön myös tämä muistutustekstari lastenneuvoloihin ja äitiysneuvoloihin, jotta mitään aikoja ei jäisi käyttämättä. Mutta nyt tämä laitteet on tulossa sitten heinäkuun ensimmäinen päivä käyttöön, niin sen myötä sitten myös neuvolossa tämä muistutusjärjestelmä käyttöön. Tällaisia muutoksia tällä hetkellä. No niin, linnoituksen päiväkodin muutoksista ja uusista tuulista Pohjolan kaupunki. Niin tuohon on vähän pohtunut, että mitä linnoituksella tapahtuu. Linnoitus on kohtaamisten päiväkoti. Siellä on meidän tärkeimmät kohtaamisyhteistyökumppanit ja mitä on tapahtunut tänä aikana, kun linnoitus on ollut pystyssä. Lapset ja perheet, vanhemmat, sisarukset, isovanhemmat. Isovanhempien päivä on ollut molempina vuosina jo siellä. Sitten meillä on esiopetusta, avointa varhaiskasvatusta, missä käy paljon perheitä. Sitten on varhaiserityiskasvatus, jossa minä työskentelen. Yhteistyö koulujen kanssa on sujuvaa. Meillä on toimintaterapeutti, jossa käy koko kaupungin lapsia ja nuoria. Puheterapeutti, joka konsultoi meidän henkilöstöä ja auttaa meitä monessa asiassa. Sitten siellä on muskaritoimintaa. Seurakunnan kanssa tehdään yhteistyötä.
Sitten siellä on paljon jumppia, koko kaupungin henkilöstölle tyhjyjumppia on siellä. Ja tapahtumia on iltaisia viikonloppuisin, yhteistyökumppaneille tiloja on vuokrattavissa ja niitä on käytetty. Koulutustapaamisia on henkilöstölle ja muille mahdollisuus järjestää. Henkilöstöllä on yhteisiä palavereja ja tapaamisia, sosiaali- ja perhetyö, neuvola, kouluja, opiskeluterveydenhuolto, perheneuvola, hammashoitola, kulttuuri- ja liikuntapalvelut. Ja sitten on ollut vierailijoita nyt tänä aikana. On presidentin vierailu, ministerin, ulkomaalaisia vieraita on käynyt, on ystävyyskaupungeista ollut vieraita ja lähikaupunkien varhaiskasvatuksesta ja liikuntatoimista. Eli paljon kohtaamisia. Varmasti on voinut olla vielä enemmänkin ja tulevaisuudessa tulee olemaan lisää. Meidän Arjalle puheenvuoro, niin hän kertoo sitten, mitä on tehty muuta. Joo. Ehdotuksen päiväkodissa me ollaan otettu digiloikkia ja tehty ketteriä kokeilla. Halutaan kehittää meidän brändiä ja kirkastaa sitä vähän. Mikä se on enää samoin. Haluttiin tietää, millaisia mielikuvia asiakasperheillä on meistä ja meidän toiminnasta, joten teimme sähköisen asiakaskyselyn. Meidän kaikille asiakasperheille. Siinä oli 9 kysymystä ja mahdollisuus kommentoida myös. Vastauksia saatiin tosi hyvin. 89 noin 135 perheestä vastasi, joten kysely hyvin tavoitti vanhemmakin. Väylä oli, tuntui olevan oikea. Siellä on ote vastauksista. Palaute oli pääosin positiivista ja saimme myös hyviä toiveita ja ehdotuksia ja toiminnan kehittämiseksi ja kritiikkiä myöskin. Sitten Peumupalvelut-ryhmässä me ollaan myös tehty vanhempien WhatsApp-ryhmä. Se toimii hyvin sellaisena viestintäkanavana lyhyessä tiedottamisessa ja muistutuksissa perheille ja tavoittaa perheet paremmin kuin eteisen paperilla. Se tukee myös vanhempien osallisuutta päiväkotitoimintaan tekemällä sen päiväkotiarjen ja meidän toiminnan näkyväksi vanhempien. Eli me kuvataan lapsia leikkihetkillä, tuokioilla, retkillä ja muuta. Ja ne kuvat heti jaetaan vanhemmille se WhatsAppin kautta. Sitten meillä on myös perustettu erää vanhemman ideasta Pikkujenän suljettu Facebook-ryhmä. Eli tämä Pikkujenän Elli, joka nytkin pääsi mukaan, liittyy järjestäjätarinan materiaaliin, joka tukee kielellistä kehitystä ja kuulun ymmärtämistä. Ja Facebook-sivuille sitten perheet kuvaa ja kirjaa Elianan lasten koteihin tekemiä viikonloppuvierailuja ja kuulumisia sieltä. Ja viestit on kaikkien luettavissa sitten saman tien. Ja meillä on se kokemus, että tämä Elli Jänne ja nykyaikaiset viestintävälineiden käyttö niin on tuonut lisäarvoa tähän yhteistyöhön vanhempien kanssa ja lähentänyt meitä henkilökuntaa ja vanhempia ja myös vanhempia keskenään. Ja tietenkin olemme vanhemmilta kirjallisesti kysynyt halukkuutta liittyä näihin ryhmiin ja myös sitten lupaa jakaa lasten kuvia siellä ryhmissä. Sitten tehtiin myös päiväkodin esittely niiden lasten kanssa. Ihan sillä ajatuksella joo. Mitä lapset haluaisivat näyttää meidän päiväkodista uudelle lapselle. Ja lapset on ollut tässä pääosassa kuvaamassa ja esittämässä. Thank you.
enemmän